Täällä kuuluu loplotus, mutta missä ne on? Enemmän ehkä tuosta puolesta. Roskia on siinä aika paljon. En näe kyllä yhtään sammakkoa, vaikka ääni kuuluu. Nyt se lähti se äänikin pois ja huomasi miut. Ihanan keväistä. Ai että se on ihana, kun kevät on tullut. Sinne se aila menee. Nyt me rupeen kohta siivoamaan. Tuossa kaveri kävi ja pitää vähän jotain syyä ja pihaa ruveta siivoamaan. On kyllä niin ihana ilma ja ruoho tuoksuu. Siihen pitäisi nousta kukkia, mutta onni niin se näkyy nuppujakin. Jotain. Alkaa vähän viertämään. Niin Martta tuli jo tänne. Äsken se oli tallilla, kun ven kanoille jotain herkkuja. Mitä kaveri toi. Niin, Martta on siinä. Martta ja Aila. Martta ja Aila ja Aila ja Martta. Niin, on se niin mukava. Mukava on. Mukava se on. Oh, niin, Martta sanoo. Niin, katoppas kun se tuli tänne. Martta Tyttönen. Martta Tyttönen. Niin, kun se huokasee oikein, kun siitä on mukava olla. On mukava olla, niin pitää huokasta. Ja koira on, siinä on kaveri. Siinä on kaveri. Me ollaan kavereita. Vaikka yöllä minä haukuin vähän tuota hevosta, mutta nyt minä olen kaveri. Kun minä näen, että sehän on vain Martta. Niin, yöllä se näytti pelottavalta Ailan mielestä, että mikä siellä on. Martta ehtii pientäkin ruokaa sieltä. Onhan siellä jo vaikka mitään pientä syömistä. Pientä syömistä on. On jotenkin sotkusen näköinen metsä, kun noita oksia on puonut. Aika paljon puonut noita kuivia oksia. Nuo koivut tuossa, niin nuo pitäisi melkein kanssa kaataa pois. Ne on aika lailla vanhoja. Niin, Martta, kuule, pitäisi kaataa noita koivuja pois. Niin, pitäisikö? Pitäis kaataa. Ne on vähän liikaa. Ne on vähän liikaa. On ne. Kyllä sieltä aina jotain saattaa löytyä. Lää mene sinne kivien väliin, ne ei ole hyviä paikkoja. Mitä siellä on, kun se nyt niin kiinnostaa? Lää mene sinne väliin. Elää menen kiven väliin. Oija. Ainakin se täällä syöpi heinää. Ensimmäinen oikein semmonen kesäinen päivä, lämmin. Niin, Martta. On se Martalla hyvä, kun on tuo koira edes kaverina. On. Koira kyllä mielellään täällä on oleskelleen lähellä Martta. Totta kai ne on kavereita. Totta kai ne on kavereita. Molemmat syö heinää. Molemmat laiduntaa.
Joo, pitää lähteä syömään jotain. Minne se aina oikein meni? Enimpiä tästä otan. Sain leikattua tuon ruuhun. Oli semmonen häräke, että ajattelin, että pitää leikata tuon toisenkin ruudun leikkasi, koska aika vaaralliset on koiralle. Tuommoiset häräkkeet. Mennään niihin. Sen parantaa tässä nyt tätä jotain. Täällä on tämmöisiä maapaloja ihan. Vanha kuulosi kuin kerran. Vanha kuulosi kuin kerran. Ne jo polkasi yhtä kukkaa. Nyt kun tuli niin... Voi ei. Vanha kulkitsa. Tuli niin kauhean olotilanne. Tuntuu, että ei jaksa mitään. Meikäläisen paha vika, että mulla ei ole oikeastaan koskaan janoa. En käsitä, mikä se on mahdollista, mutta ne mummo oli ihan samanlainen. Sitten me saatiin olla päivän juomista jollain kahvilla, niin kuin tänäänkin on tullut oltu. Piti käydä äsken mehulasin juomista. Vielä yksi pieni näkyy ruusun alku olevasi tätä kaskomassa. Ja näissä eritellä nämä roskat erikseen ja silleensä. Nyt ne pannaan kuitenkin samaan. Jotenkin tuntuu jotenkin, että tänä päivänä on tullut tehtyä aika lailla osallistua. Ei ollut korona se täällä. Semmonen olo, että ei vieläkään ole taas mennyt ohi. Nyt on kyllä jo vähän helpottunut, mutta ihan älytöntä semmoista. Voi kyllä johtua tuosta kortisonikuurista, siis ihan järjetöntä hiosta, mistä on niinku semmoista tuskahikkeepukkaa. Vähänkin jotta yrittää tehdä. Mä hengätin. Se saattaa olla tietysti korona, vaikka se ei näe mitään. Testi. Mistä sen tietää? Joo, täällä on vähän kaikilla korona nykyisin. Mutta se on ollut jo mennyt. Oli taikka ei sille ole. Ei sille mitään. Muuta kuin jatkaa elämää eteenpäin. Elämä eteenpäin jatkaa. Huomenna vissiin tehdään tuohon sitä kohopenkkiä. Ehkä artsi lähti lavalle vielä. Ja nyt koko ajan nää vaan katoihin. Ja sitten tuota selvitellään. Mä ensin vielä mennä ompelimaksi. Sanoin, niin minä näitä nurmikkoja, mutta hienosti siivoinen. Sinne kasvaa nurmi, eikö sitä huomaa.
tulee kukkia. Tuohon sitten. Käynyt tähän vähän näkymään. On vähän semmoista tämmösen siivoaminen, kun on vielä lumikasojakin. Saatko se ainakin nukuttaa, niin sitten vähän se yösi aina lähtee ulos. Se nukkuu tuossa päivällä. On se nyt tota, jonkun aikaa levännyt, niin se on taas virkeä. Tää on siivottu, kun me ei siivo kun nää enimmät tästä
Kato tähän vähän. Mitä koira. Mitä se tekee? Siinä on tärkeä työ menossa. Joo, tuossa kun olisikin huomenna jo se kohopenkki valmiina, sitten niin olisipa kivaa. Tietähän se siis tähänhän se pitää tehdä. Tähän tälleen näin. Ja aivan luona on tuossa se omenapuu. Oliko toi joku vanha hiiri vai mitä? Perunat voisit panna katteeseen tänä vuonna. Tois paskaa vai ei ole katse. Tähän tulee vanhalle mansikkapenkille. Sekin on jo mennyt se kalu. Et samaan sen vaan vetästä sekin sinne koopeeksi hommiin. Perunatkin voisi sinne sen koopeeksi. Ja nyt jotain kasvamaan. Taas kerran jotakin. Vähän, onpas täällä isoja koloja. Isoja koloja. Hyi. Onko siinä myyrän koloja? On. Myyrän koloja. Myyrän koloja. Niin että ne on kiinni. Näitä kohta myyrän löytää. On kyllä niin kiihkeenä, että... Onko myyrä? Onko kiinni? Kohta se sen jonkun ottaa. Mä niin innostunut. Se on mukavaa touhua. Mukavaa touhua tuommoinen. Minun kattomaan. Kahto, että onko se äiti sinne kattomassa häntä. Viepas vähän oikeassa kotiin. Kaiva, kaiva. Kaiva, kaiva. Lähti pois äidille. Häntä luetaan kuvaamaan. Ja ne jossain tuolla ne myyrät. Luulisin niiden vieläkin olevan, mihinkä ne olisi hävinnyt siltä. Tuskin se kaikkia niitä sieltä on tappanut. Kun on tommosia valmiita koloja.
Löytyykö sieltä? Sieni. Sielukaan. Oi, mikä kolo huinikin minun päälle. Sieltähän on hyvä kolo. Kato. Hyvä kolo löytyy. Löytyykö hyvä? Kato, hyvä kolo. Hyvä. Hyvä. Oi, oi. Kato, mikä reikä. Tuolla on reikä. Näet siinä. Reikä on. Siellä on reikä. On. On muuten syvällä. Tulee ainakin joku 30 tai 20 senttiä tuohon kolon sisällä. On siellä reikä. On. On siellä. On. On. On, on, on. Ota, ota. Niin kuin tuolla, kato, tuolla tykätä. Tuolla. Siellä on. On. On siellä. Ui. Enhän me tarvikaan maanmuokkaajaa. Tässähän mulla maanmuokkaaja on. Tässähän mulla maanmuokkaaja on, niin. Kato Aila mato. Kato mato tuossa. Tuo. Tuommoinen mato. Mato. Hihihi. Oli mato. Oli se. Sun nenäs on ihan likainen. Hirmu iso myyränkolo. No on, sillä on ihan iso onkalo. No onpa todellakin. Entä jos sillä on pieniä myyränpoikasia? Jos sillä onkin pieniä myyränpoikasia? Olipas iso rikkaruohon juuri. Tuo minkälainen rikkaruohon juuri ja kasalla. Oi, minkälaista rikkaruohon juurta. Oi. Kyllä se tietää, että siellä myyränkolo on. Kyllä Aila tietää. Ihanasti aurinko rupesi paistamaan. Minun piti siivota, mutta ei oikein ole voimia. Ei ole voimia siivota. Vai tuossa paljon enää on. Vähän näitä enempää. Minkä se otti sieltä? Se on kuin juurenpätkä. Niin. Minä on nyt syvä kolo. Pieni on vähän likainen nyt, kyllä. Ei se haittaa. Ei se haittaa. Niin kauniisti rupes aurinko paistamaan. Meidän mielipaikka tuossa tuo tuoli tuolla. Kunhan me kerki, niin siihen pitää laittaa se keino tai mikä se on. Riippukeino. Oi aurinko ihanainen. Ja kesä lopultakin. Vähän vihertää tuolla tuo koivun latva. Pikkusen.
Nyt me istutaan tähän tuolin rähjää ja huokasta. Nauti tämän linnun laulusta. Aidan kanssa. Se on muuten jännä, kun sanotaan, että mustia koiria eivät mielellään niinku no reskuekoirissakin niin eivät ota. En kyllä sitä tosiaan ymmärrä miksi. Minusta musta koira on niin kaunis. Tommonen ihana kiiltävä musta karva. Mikä ihmisen tuo heinäsyönti, se on hyvä toi. Mahansa puhistaa tietysti. Musta koira on niin kaunis minusta. Mulla on ollut niin monta mustaa koiraa, minä olen tykännyt. Minä tykkään ihan koira kuin koira. Kaikki ne on rakkaita ollut. Mutta eritoten mustista tykkään. Tämmöstä täällä tänään touhutta. Artsi on lavalla ja minä on täällä kotihommilla. Tää varmaan kohta lähtee ompelimoon vielä, jos minä kerkisin pikkusen tehdä tota jotain kivaa siellä. Sielläkin pitäisi vaikka sun mitään vielä tehdä, että ei passaisi ihan unohtaa sitäkään puolta. Ossihan se kysyy sitä, että ihanko noilla ompeluhommilla hankkikin jotain. Tuossa kommenteissa niin voin sanoa, että ei niillä hankin mitään. Muutaman kympi jos joskus hankkii. Tosissaan, niin en mie niitä tee sillä tavalla, että mie en tee niin kuin silleen, että mie haluaisin kauheasti töitä, koska miehän saa eläkettä. Ja siinäkin on rajansa, mitä voi hankkia. Toisaalta minulla on myöskin nämä fyysiset puolet sellaiset, että me pystyt tekemään hirveästi. Koska sitten me on niin kippe, että me ei pysty mihinkään, jos me liikaa teen. Niin duoda. Ei niillä silleen hanki, mutta kyllä nyt yrityksen kautta kaikki silleen yleensä teen, että jotain kuitenkin on siinä. Mutta eihän siinä nyt, ei sillä kyllä rikastumaan pääse, ei todellakaan. Jos haluaisi enemmän tehdä, niin varmasti enemmänkin olisi töitä, mutta minulle se välttää tälleen. Se on lähinnä semmoinen harrastuspaikka. Semmoinen, missä saapi niinku toteuttaa itteensä. Semmoinen se ompelimo on. Joo, mutta nyt on istuttu tarpeeksi ne parit minuutit ja pitää lähteä jatkamaan hommia. Aina varmaan viihtyy vähän aikaa tässä ulkona itsekseenkin. Minä tuossa puuhailen sille ompelimossa jotain pientä. Jos en muuta, niin siivoo ainakin sillä hirveä sotku. Joo, mutta vähän sen saa nyt siistimmäksi tätä hommaa. Nuo pitää tuosta johonkin hävittää heti huomenna. Siihen nousee kanssa kukkia. Vähän saa näitä roippeita pois. Nuo pitää huomenna lajitella. Ja että tuonne talli, ettei jää vielä roskia, mutta jääkö minä otan huomenna. Joo. Tämmöistä tunnelmointia tänne. Käkikin alkoi kukkumaan jo. Kyllä se nyt on kesä. Kesä on tullut.